En oo. Mario. Pitää se kattuu. Se on aika kaunis. Mulla on tosi paljon jätkällä mennyt aikaa sen tekemiseen. Kauan. Täällä. Se ois tiennyt miljoonia siinä ajassa. Siellä oli ne yksi niistä kommenteista, että why isn't this guy solving the cure of cancer? Joo. Fuck off. No. Ei vittu toi jätkä mitään. Kuin ne. Mä ainakin 3 kertaa menin tuosta läpi, kun se yritti laittaa siihen tuota vittu se bulletproof juttuansa. Mä en tiedä minne mä nakkaisin mun puuturetteni. Mä en tiedä mikä on näitä miinoja. Lähelle objekteja saa sen ovi, mikä ei auta. Mitä nyt ne menee niinku automaattisesti niinku Niin, klitsattuna. Wow, mä teleporttasin tohon. Näitkö sä olleen? Mitä mä mietin? Mä teleporttasin. Että se on mahdollista. What the? Että se on mahdollista. I told you, you didn't believe me. Teleporttasin sitä vaan läpi. Oo. Ai, sähkötrone. Joo, mä sen ammun. Ai no. Oli täällä yläkerrassa 2 miestä, ne tullut katosta, katolle. Okei. Meidän kerroksessa 3 miestä. Yhden on kilpi. Vai jäädään tuolla. Yksi on alemmassa kerroksessa. Mitä sä haluat? Mä tehdään. Tapetahan ne. Okei. Ei, maihin yksi. Meni tässä jälkeen. Tulee viimeistelee. Kapkaminen teki tapon. Apua, se jahtaa mua. What